Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla lähdetään vihdoin ja viimein testaamaan kilpuria. Pitkä ollut talvi, muutoksia tehty paljon, tai no ei nyt mitään isoja, mutta se keula on nyt korjattu. Pyöränkulmat käytiin carpoverilla säätämässä. Uskoisin, että pitäisi olla aika hyvä ajaa. Varmaan toivotaan, että on parasta, mitä on ollut. Ainut kysymysmerkki, että mitenkä ne sitten taas noi pyöränkulmat, mahtuuko se pyörä kääntymään siellä joustossa ja kaikessa sitten niin kuin ollaan suunniteltu. Mutta ainakin nosturilla se on näyttänyt siltä, että se mahtuisi. Aika mielenkiintoisesti, tai mielenkiinnolla lähden ajamaan. Katsotaan, kuinka hommat sujuu ja suuret kiitokset appiukalle autopeltikorjaamalle Eskiselle, joka oikas keulaan ja tietenkin myöskin omille äijille, jotka on saanut sen lopullisesti noi etuhammastanko muutokset ja kaikki tehtyä. Ei muuta kuin startataan bussi ja lähdetään kohti kotirataa Lapuaa. Lapualle ja ekat testit. Vähän pyöränkulmia ollaan muutettu. Muuten auto on aika sama kuin ollut ennenkin. Mikään ei ole sinänsä muuttunut. Että katsotaan vaan, että kaikki toimii. Ja sit Koskela Olli tuli ja laiti sen Jussi ja Fleeni. Niin saadaan pari ajoakin tänään vedettyä heti. Että ei kai siinä. Lämmitetään moottoria ja lähdetään kokeilemaan. Kun noin on vaihtanut noin renkaat, niin... No miltä se auto vaikuttaa? Kuva eka toi. Joo, tosi hyvältä. En mä tiedä, onko toi tuntunut koskaan noin hyvältä heti alusta asti. Toki ratahan nyt on sellainen, että tätä nyt ajaa unissaankin, mutta... Mut kyllä mä yritin sitä niinku liian isoa kulmaa ja kaikkea kääntää, että jumittaakse, mutta... Ei siellä ole mitään. Se toimii. Vähän jarruja säädetään ja... Sitten mä varmaan lähdetään jo Koskelankaan ajamaan paria jo. Mitä tässä nyt yksikseen ajelemaan, kun on kaverikin täällä. Nimenomaan. Laitetaan vaan, ajetaan vielä yhdet vähän liukkaammat pyörät ja katsotaan pysyykö niillä Ollin perässä sitten. Ollilla on kuitenkin noin PRC, eli paremmat pyörät nyt alla. Niin. Mut yritetään, tiputetaan paine niin alas, että päästäis. Lähdetään ajamaan. Yes. Joo, oltiin lähteessä, ajettiin noin ekat kierrokset ja oltiin lähteessä takas radalle, niin nyt jostain syystä meillä ei ole sähköä koko autossa. Sitä nyt tutkitaan, että mihkä se jää. Onko toi sähköinen päävirta katkasi tai se mennyt rikki nyt yhtäkkiä vai mitä?
just meidän tuki ja turva sähkömies Hannu lähti katsomaan Demekkiä, että se olisi saanut tutkia tätä, mutta tutkitaan ja mitataan, että mikä siellä on, mutta nyt ei saada auton käyntiin, ei saada mitään virtoja sinne, mutta katsotaan, jos me jostain saatais se toinen. Eiköhän se selviä, ainakin toivottavasti. Eiköhän! Ja takaisin. Okei, okay, ne neljä se oli se legendaarinen Markan pikapoja. Ei ollut kyllä edes kytkimessä varmaan pika. Pitää vaihtaa sitä jälkeen. Lähdetään ajamaan. Hyvältä näyttää. Se tyytyväinen. Näyttää toimivan. Kuulemma paremmin kuin melkein koskaan. Nyt on auto suora. Nyt näkyy. Neljästä vuotta, niin luotto on kova miehellä auto. Meni jo lähellä. Ahaa, tallentui kameralle tuossa ilme. Niin, pari ajoa pikkusen ajettu, miltä tuntuu? Ihan hyvältä. Koskela auto savuttaa niin paljon, että mä sanoin, että ei viittis noin paljon painaa kaasua, niin se vaan naureskeli. Ei, hyvältä tuntui. Nyt kun auto toimii liian hyvin, niin sit piti Knutulle keksiä vähän lisähommia. Vaihdetaan välitys tonne QuickChase perään, niin saadaan testattua. Kun se tuntuu vähän, että kakkonen on ehkä napsun liian lyhyt. Ja sit mä en haluis vaihtaa tuo kolmosta tuohon alas, kun se sitten on liian iso taas. Niin me kokeillaan laittaa napsu isompi tai pidempi välitys, niin voitais ehkä tulla kakkosella koko matkani. Helpottaa ajamista. Tällaista ihan testaamista vaan. Mutta auto tuntuu hyvältä ja kuski on ihan ok kunnossa. Ei tätä pientä flunssaa muista tuolla autossa. Että kyllä siellä se unohtuu. Hyvältä näyttää. Vaihdetaan välitys ja katsotaan. Ei tarvittu muovivasta. Mitenkä Lasse meni noin niinku? Tuliko tuulenpuuska ja yllätti? Joo. Pieni mainos tähän väliin. Vihdoin Kaukonen 66 verkkokaupassa on uudet T-paidat. Tämän näköiset, sori, ei ole parempaa kuvaa tällä hetkellä. Ne on myynnissä ja myöskin noi uudet pandalippikset. Ei ole meikäläisellä kuin kästilippis, näitäkin löytyy verkkokaupasta, mutta uudet pandalippikset, tollaset, on nyt tullut myyntiin.
Mee kaukonen66.fi verkkokauppaan, paina tilaus sisään ja lähetellään sitten tulevalla viikolla kaikki, ketä on tilannut. Ja tietenkin näitähän löytyy sitten aina kisoista myöskin, eli ei tarvi huolehtia, ettei niitä riittäisi. Tai jos oot syksyllä vasta tulossa, niin sitten ne voi olla loppu, mutta kauden ekoihin kisoihin varmasti riittää. Mee verkkokauppaan. No niin, puuhis on tuonut, tuolla näkyy hirvet läjät vanteita. Suuret kiitokset. Kiitos ja anteeksi. En mä ala yhtään vannetta, ainakaan viiteen. sä oot vaan luonut mun tähän mennessä 20 vannetta. Joo, parikymmentä nyt on vissiin värjätty ne siniseksi ja pinkiksi. Kyllä. Neljä olisi vielä nyt jäljellä, mutta mä lupasin heti lokakuussa. Heti lokakuussa, kun löytyy motivaatiota, niin maalataan ne. Niin. Mä maalaan kyllä ihan kaikkea, mutta ihan hyvä, ne alkaa, ei ole mikään ongelma. Jotenkin liikaa tuossa, niin musta ei olisi tehastyöntekijä. Mä tiedän, että tekisi sitä samaa juttua heistaan. Kyllä, kyllä. Joo. Kausi alkaa. Joo, vielä jouduttiin vähän tekemään mulukkauksia. Ei voinut mitään. Tai sanotaanko näin, että olisimme voitu jäädä odottaa sitä Kymin kohtaloa, mutta ei saa mitään varmuutta siihen aiheeseen. Niin vaan pakko tehdä tälleen 2 kuukautta ennen sitä itse kilpailua. Niin tää oli ratkaisuja. Ollaan täällä Lakeuella sitten heinäkuun eka päivä. Kyllä, laitetaan, tai meikäläinen, kun niin tämä videon editoi, niin me laitetaan FDS-kalenteri. Joo, kyllä. Hei, ei sen pidempiä. Me ollaan höpötelty kaikille videoille, podcasteille ja kaikille, ja sun podcasti tulee niin ja ensi viikolla, viikon päästä. Viikon päästä, niin, ja sun jakso tulee muuten viikon päästä. Niin. Eli ottakaa FDS YouTubessa haluaa. Kyllä, joo. Ottaa haastattelu. Kerros nyt ihan omin sanoin, miltä tuntuu? Hyvältä. Hyvältä tuntuu. Kaikki tuntuu toimivan ja tuntuu, että mieskin toimii. Aina se itse asiassa soi. Auto tuntuu. Mennään tänne päin, kun tuolla tehdään meidän juttuja. No, yhden puskurinkin tosta noukit ja... Joo, no se on. Mä en tiedä, pääsin sokat irti. Vaan niin kuin kiinnitykset petti. Ei mitään rikkiä mennyt. Ja kosmeettista tuli tuosta vähän teippi pois, mutta sparaali ihan purka. Mutta ei onneksi puskuria tällä kertaa tuoko. Pysy ehjänä. Ja laitetaan se takia kiinni ja tässä on monta pyörää vedetty. Tai siis paria. Ei yksittäisiä. Tuossa mä en ottanut vielä videolle tuota tuulilasihommaa. Kävi vähän sen samat kuin silloin. Ei puhuta samasta ollenkaan. Ei. Siis sehän oli silloin, mentiin Kuopioon, niin se oli ihan meidän mukaan, että unohdettiin laittaa sokakkiin. Ville pääsi tonne ja pelli pystyi ja silloin meni tuulilasi ja vaihtoi. Ja no, nyt me tehdään niin kuin nämä hommat rutiinilla ihan niin kuin kuuluu ohjekirjan mukaan. Ja no näissä ei ole mitään topparia noukkapellin nousemiseen. Laati kuin tuonne noukkapelli, niin tuuli haukkaa sen pystyyn tässä varikolla. Ja niin, alanurkkarikki. Mutta sille katsotaan mitä se tehdään. Saisiko se liimattua tai sitten se vaihdetaan.
Meillä ei vielä ole uuni käytössä, niin tänään ruokana on ihan perusmakkara. Ja niin kuin Juho aina muistaa mainita, K-Market Suvilahdesta. Kiitos Timolle. Tuli kans äsken mieleen, pitää muistaa mainita. Kyllä. K-Market Suvilahti. Nyt ajetaan. Kaveri Olli Koskela. Mitenkäs sen treenit sujuu? Erittäin vaihtelevasti. Kyllä oli niin kuin, tosi hyviä ajoja oli seississä sun kanssa. Ja sillä oli helppo ajaa sun kanssa, tietää, että niin kuin, on niin sanotusti laadukas kuski siinä, ettei tekee vettä tunnin mahdottomasti. Niin oli hyvä teetä. Miltä auto tuntuu? Erittäin hyvä. Loppuun asti. Kyllä se on kova kaivelemaan. Seerää mennä. Vielä pari pyörää me oltais vielä ajettu. Treeniä. Pari pyörää sinne. Ei muuta kuin peräkuntoon. Kyllä. Ja suuret kiitokset hei rengaskoneesta. Kiitos. Saatiin ajaa pari ajoa, kun puhdistoi renkaita tai noita vanteita ja sä hoidit koneen. Niin saatiin laadukasta treeniä. Kyllä. Missäs Idea Parkilla sitten? Idea Parkilla varmaan seuraava. Huilataan nyt pari viikkoa. Niin, kyllä. Onhan tässä jo tehty. Sinä varsinkin tehty. Hei, ei mitään. Tsemppiä kautta ja me nähdään sen. Sellainen treenipäivä oli tällä kertaa. Auto toimi vallan mainiosti, minkä takia ei oikein loppujuttuja tullut radalta, niin kaikilla oli kiire tietenkin katsoa D-mekkiä ja katsomaan, kun Lauri Heinonen otti hopeeta Irlannin kisasta, niin me paineltiin äkkiä kotia, mutta auto on valmis. Seuraavat tapahtumat, missä ollaan ajamassa. Idea Parkki, 25. Seinäjoki. Ja sitten 27.5. ollaan ajamassa Himoksella. Jotenka kato tuolta tapahtumien lisätiedot ja tuu tsiikaamaan. Idea Parkki täysin ilmainen Drift and Drug Show Seinäjoella. Ja Himoksella sitten Media Mayhemi Suomen kärki miehiä ajamassa meikäläinen ja Jorki ainakin tällä hetkellä ja Ojatalon Tonikin. Ja katsotaan, tuleeko D-mekki miehiä. Uskoisin, että joku Rintanen ehkä saadaan. Laitetaan Rintaselle haasteet, Rintanen lähtee Himokselle kattelemaan, niin kyllähän me varmasti Juha sinne myöskin saadaan. Nyt on hyvä lähteä. Tämä viikonloppu huoleta autoa, mä lähden MM-kisoihin, meissä verkkokauppaan kaukonen66.fi ja kommentoi, miltä näytti kauden ekat ajot. Aika hyvältä. Ja hei, ota kanava tilaukseen, koska aivan kohta on 20 000. Heitä alle kommenttina, mitä tehdään Kaukonen 66-kanavalla 20 000 spesiaali. Tonne. Ja me nähdään seuraavalla videolla.